Mut mennään nyt auttamaan sitä Sofiaa. Joo, mennään. Ei mitään mysteerityyppiä pelata. Rohkeen menee ensin. Eli minä. Täällä ei ole ketään. Siis mitä sanoit? Mysteerityyppi varmaan janisti. Hän ei ole täällä. Hän ei näköjään ole enää täällä, eikä Sofiakaan. Vähän kummallista. Hän taisi jänistää. Mitä punaista tuossa on? Onko tällainen Sofian veret? Kärmivää. Eikö meidän pitäisi lähteä etsiä niitä? Tai Sofiaa? No, mä voin etsiä Sofiaa, mutta en ainakaan sitä kummitusta. Sofia on kadonnut. Se ei ole alhaalla. Mä kuulin, kun te puhuitte siitä. Mikä toi ääni on? Oi, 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 mä oon sankari. Se taisi olla Enni. Eiku, kuinka se laulu meni? Oi, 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 mä oon sankari. Siis sankari vai kananmuna? Oi, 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 mä oon sankari. Eiku siis, oliko se kananmuna? Kananmuna varmaan. Näköjään Enni. Oi, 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 mä oon kananmuna. Mikä se oli? Mä astuin verään. Jaha. Me ajatteltiin, että me voitais huomenna lähteä etsiin Sofiaa. No menettekö te hevosilla vai kävellen? Mä voin katsoa teille vaikka jotkut hevoset. Aamulla. Miksi just mun piti lähteä mukaan? Koska sä oot meistä vanhin ja rohkein. Niin, minä olenkin. Mennään nyt. Me ollaan kohta kierretty koko metsä, eikä täällä näy mitään. Hei, tuolla on joku puumaja. En mä usko, että siellä on mitään epäilyttävää. Oliko se perillä? Mä en jaksa enää kävellä. Hei, kattokaa tonne. Kananmuna. Kananmuna kääntyy. Hei, sinä siellä, kananmuna, tai kuka sinä oletkaan. Kertoisitko sä, että miksi olit viime yönä meidän leirikämpällä? Me ei pelätä sua. Ei niin. Miksi yhtäkkiä pimeä niin?